Terve! Katso tätä hassun hauskaa kanavaa! Jee! Mut siis joo, tällä kertaa olemme ostanut tämän uuden spellin, Clone Spell. Ja tuolla on Epic Chesti. Ja tää oli aika huono ostos, mutta nyt mä tajusin, että tää on ihan hyvä tälläkin. Siis tää on mun taas tullut kielellä. Joo, ei oo mitään muuttunut. Eli mä kokeilin tässä dekissä Spiritin tilalla, mutta se ei oikein toiminut. Mut siis, joo. Tämä on niin hyvä trollidekki, kun me vedetään nyt vastakkain. Keksikoon kanssa vanha tuttu. Moro. Heikko, hemmo, tyyppi. Ketä hän nyt onkaan. Ja vedämme trollimatsia. Eli yritämme saada mahdollisimman monta. Kyllä näette mitä tyyppiä et kerro. Tämä on suuri tehtävä heillä. Eivät tiedä niin mitä minä käytän. Eli ei tarvitse pitää kerätä tosi paljon eliksiiripumppuja, että me saadaan edes jotain aikaan. Aivan sitä alku meni taas vähän plörinäksi. Mut ruuppei me ei käytetä vielä. Muuten mä olisin ollut katsoa Mironin kautta tuohon. Eliksiirin kollektorin. Siellä se oli tarkoitus, mutta se on tuossa sivussa. Särsyttävä. Eli siis joo, me yritetään saada mahdollisimman suuri tyyppilauma ja me todettiin, että näistä hassun hauskoista tyypeistä saa suurimman. Eli siis. Et joo, tätä kyllä te nyt olette varmaan jo nähnyt tätä, missä tehdään mahdollisimman paljon eliksiiripumppuja. Ja ihmettelen varmaan, että miksei me tuhota torneja. No, se on nyt vaan semmonen juttu, että me ei nyt haluta tuhota. Millä torneja? Niin. Muista ihan oikeesti, sulla pitää olla koko aika tyyppejä tulos. Kato, kun sulla on taaskin tommatti. Niinku pistät ihan koko aika, et niinku odottele, vaan pistät koko aika tyyppiä. Ihan koko aika lappaa tyyppiä. Ja miksi sä pistit sen tuolla puolet? No sä nyt pistit sen niin tää puolet, just toisella puolella, mitä pitäis. Tori mä en nyt pistin vähän väärä puolella, noskeleeko nyt? Koska viime patelissa oli vähän paremmin. Odota! Eli pian alkaa tämä hassun hauska hulvoton reissu minioni maailmaan. Eli on kiva! Katsoppi! Jappi vielä! Sitten noin! Ja siitä! Noin. Nyt! Odota vielä! Noniin, nyt te fritsanne! Ei haittaa vaikka osa ei fritsannutkaan! Onhan sulla fritsi vielä? Ei mitään! Ihan oikeesti, se tappaa noi kloonatut toi aistikortu yhdessä! Joo, tästä! Ja mä olen videoiden ja kokotukseen että videota! Ihan pari! Okei. Joo, mulla ei oikein saa kunnolla. Video ei ollut tässä, vaikka pitäisi. Eli. Pistetään erittäkää trollidekkejä tollaista kaikkea. Kuitenkin mut. Nyt tehdään toisemman dekki. Pitää olla airityyppä ja airityyppä. Eli ilmatyyppä ja ilmatyyppä. Ja semmotti järjestelmät. Esin sellaista infernoa ja baby dragonia. Ja ilmapuolustusta. Joo, nyt kun tästä keksii nää tekemistä, mä teen keksiä. Ai tehdään samaa. Ai tehdään samaa meillä. Ei ihan uusia. Thank you.
fare. E ma sono un'altra sera. Ecco, la mena. Mulla kloonspelli. Odota, nyt testataan sitä kloonspelli juttu, että mä kloonspellaan kloonspellin. Että tuleeko niistä lisää? Tulee, on niistä lisää! Ei kun et, se monista noista oikeesti, se ei monista noista kloonspellatuis. Mut joo, sä oot aika reen. No mitä, mulla on tämmöstä roskaan! Varmaa! Se on kaikki sun ilmakkaan. Täällä ei oo... Ei kun täällä mä en sentään, ettei sulla juttu on vähän maksavampi. Mulla on tämmöset kauheet rossi. Tämmösiä rui. No miksi ne nyt ihmettelis? Ei siinä ole mitään ihmeessä, se on kriisissä. Joo, se sai aamuukin legendaarisesti, minkä mä näytin, mikä oli ostettu. Aika hyvin pistetä. Mä piti pistää ne pelkki. Mun piti pistää. Mitä pistikö se kopin? Ja kriimiseet. Selvä. Katsotaan. Täältä ensimmäinen patle. Täällä on aika monta patleja. Monta kaikkea patleja. Selvä. Ei täällä ole niitä. Ja tukeksi trolleja. Hei. Miksi näitä ei voi katsoa? Aha. Ei ole vanhoja. Onko tota sit voi joku ihan random? Jout. Mua on aina ihme trollimatseita. Okei, kato tätä. 41 minuuttia. Mut siis joo, katsotaan tämä huhhuhmatsi. Mitä en ole itse vetänyt. Matkin jälkeen mä rollokasin, mutta mä tein mitään tämmöistä tyttyä. Mutta kylläkö tässä on liikaa. Mä vittin kyllä tässä liikaa. Kormaa.
sitten on muuta. Muuta. Tää on kloonilainen pui. Koska se pitki kukki. Sehän on vuosilukumme vielä, kun nyt tulee joulu ja uusi jo. Okei, eli tästä tuli tasapäin, mutta silti selvi. Joo, mä oon selvin yhden elämän, mutta sitä ei täällä löydy enää tuoda, mutta siis juu. Koska sillä ei ollut mitään tommosta, mitään ihmeessä peliä. Mut joo, katsotte taas Leppi Playsin kanavaa, tykätkää, tilatkaa ja katsokaa ehdottomasti. Joo, eli moro.